Miten kaikenlaista ihmisillä? Niinku, mitä on etuisia kilpeitä täällä? Mä odotan mulla on Symbol of Rageton. Mulla on first item Rift Shardit. A wise choice. Hulu Rift Shard, okei. Okay. Mitä Behemo on silloin? Se on Rambam. Silloin oli vittu. Niin, mutta silloin on Rambam. Ja sit silloin on Power Rootens. Toi tekee lähemään. Tää Spectator mode on kyllä ihan paska. Sasta. Väitä. Pitäis, ne pitäis oikeesti laittaa. Tahalleen kyllä varmaan tehty. Saatana. Varmaan tahalleen tehty mainittaa muuten. No itseasiassa aika on. No silleen, mä en tiedä miksi ne on tehty. Sun pöydä mene siihen, et sä oot siin mikä se on se? No meni. Meni. Niin. Sä oot siin pystynyt jotain hiiriä. Joo, se siin pystyy kattoo kaikkelle. Let's go! Interesting. It's no use. Adventure awaits. Instarius. Adventure awaits. What is it? Rune. A wise choice. Pitääks mun upgradea tää paskastia? En mä tii. Choose wise. Ota sä se, jos sun puu. Ei mulla pulla. Etellä on. Sen jälkeen geometers meini. Mä voin... Vähän hauskaa, mä pystyn kattoo softiin kuitenkin. Niin pystyn. Sä oot periaatteessa niin kuin koroa. Hei, aina pidä. Miks? Miks? Ai tykkää Claudesta. Tykkää Stuffesta.
Mä sain tänään gladiaattori. Mä sain niin surkeet itemistille. Mikä tää ku... Frostwolf Skull. Sitten oli Nomes. Eiku mikä se on se? Staff of Nomis. Novis. Nomis as Witch Doctor. Mä helvissä. Se hyppää uuttaan. Jeppaan. Siis haarius päällä. No. No. Toimii. Hyvä mäkin. Miten sieltä pääs 20 lää siellä alueelta? Kun tää meidän muu tiimi on jossain. Nee. Mulla on täällä. Ei, mut siis tosiaan on. Mitä heet? Mä ois ottaa, mä ois ottaa, mä ois ottaa tuolla pehelle, mut se pehe juokse vaan on. Onko hei idiotti? Hei, kiki. Hei, mä jumissa! Oon! Let's go! Miten on mahdollista? Mä en tiedä! Älä kysy niin miten vaikeita! No se on koti tulla jeesantunut. Interesting. Mitäs seuraavaks? Target Humber. Siisti. A wise choice. Magnificent! Interesting. I'll whip them into shape. Let's go! Käytä sinua sen mana. Sinua on toi barria hidolla. Mä oon sit kuollu, jos en oo vetänyt sua helvettiin sieltä. Mä en muista, että on tommoista. Mulla on mitään. Ube! Let's go! Paska! A wise choice. Hey! Jotain kestävyyttä sen näkee. Tosta saa kestävyyttä. No kyllä sä saat tosta ihan hullu tehdä. Se on tosi hyvä suora, koska se strenaa puhuu siis niinku vaikka mätsikäisesti jos ihan jees noit kutusta. Toi yks heittää tuolta puumana. Kultepii redi. No? Mene nyt se. Jos on niin ultiin kanssa. Just kolme.
Son. Luire. Luire. Just Luirelle. Kuka minä? Meidän tää. En tiedä vaikka taisi olla Fragelius. No mähän kysyn. Imasen vaan kaikkeen. Siinä ois Luire. Vaan. Väppäänsä. Jätääs. Mihin? Onks siin niin? Kaas. Hyvä ihmis. Tai sit silloin te... Mikä itse? Behel. Mä tulet ois koossa. Kato sun. Ei! No tonne! Mistä se tuli vähän revenge-pushia. Se tekee saman bultiin kuin mä.